No niin, tässä kaikilla mä oon Kossun ollut 7. Nyt me jatketaan tätä Detroit Become Humania, hyvä mä saan puhua. Ja viimeksi me no silloin me oltiin siellä Karaan paikassa. Ja sit siellä se poliisi tuli käymään, mikä oli vähän kuumottavaa. Ja niin, mutta eikä mä nytten jatketa ja katsotaan mitä nytten käy. Okei, mä oon täällä Jericho paikassa. Että onks se meidän plani, että me lähdetään täältä? Broadcast is all over the news. Now humans know. It was a mistake to reach out to them. They'll never negotiate with their slaves. We should have shown them that we're prepared to fight. Violence is never the answer. Nee. Dialogue is the only way. I'm sure the humans will listen to us. Ah, miksi mua aivastuttaa? Come on. Paid with his life. Yep. Simon gave his life for our cause. What difference does that make? He's a hero. He died for the revolution, and he won't be the last. I don't want a revolution that spills blood. Then live as a slave. Because if you're not willing to fight for your freedom, maybe you don't deserve it. North, don't you... That's enough! Okei, mä oon ehkä sen puolesta silleen, että me ei väkivallalla tee sitä vallankumousta. En mä tiedä. Okei, taas. Louni. We build your future. There are 5 CyberLife stores across Detroit. All okay. Selling us like merchandise. Pitääkö mä mennä? Attack those stores and set our people free. Attack stores? They've never done that before. They're probably protected. They have security systems. Ah. Nyt me tähän tää. One for each store. We hack their security systems and we strike. Simultaneously at 2 a.m. No violence. Kaikki neutraali. Free our people, get them out of there before the police come. No, okay. This is the night our people will remember. Niin. I've been waiting a long time for this. Kiva. Mahuuks mäkin tästä? Ja missä se on se kauppa? Ja voiks mä juosta jotenkin? En näkö. No. Kytät ette näy meitä. Aika hyvä tuuri, että kytät just tuli paikalle. It's okay, they're gone. There's probably even more police in the area. We should be careful. Mä luulen, että on poliisi. Noni. Eikä missä se kauppa? Kello on 2 aamulla, niin ei varmaan hirveemmin tyyppejä tällä liikenteessä. Mitkään turvatoimet? Tossa on yksi androidi. No, mä nyt käännetään tää yhden. You are free. No niin, loistava. On vapaa. Siinä se oli yksi työntekijäkin. That's what we are to them. There's merchandise on display in his shop window. Soon they'll know what we really are. Okay. Let's get him out. We'll stick to the plan. We'll neutralize the alarm systems and secure the area. It's 10 minutes until all our teams attack. Okay, mä oon 10 minuuttia aikaa. Turva-alueen mene kauppaan. Okei, okay, täällä oli tämä. Mä käännytän tän tyypin. Not now, one problem at a time. Okay, now what's next? No niin, jätäs lapio siihen. A surveillance drone. Okei. We need to get rid of it. It won't be easy to reach. Mitäs me päästään tonloon? Okei, se lentorata on laskettu. Okei, se on tuolla. Eiku... Mitäs tästä? Mennäkin nyt tätä kautta, okei. Hypätään sit sieltä. Pysätään lennokki. No, tossa on seinä. Miks me kävelee sitä päin? Eli voiks mä parkkoura tästä ylös? Arvioi. Ehkä mä niinku eka varmaan kiipeisin tästä. Sitten mennään täältä. Ei, se on liian matala. Joo.
Ja se mennään täällä. Sitten tästä ylös. Ja sitten... Boom. Kato, mä oon ihan masteri tässä pelissä. No niin, kiipee. Pitääks mun tähän muita nappeja? Mä oon täällä hereillä. Ei näkee. Paitsi X-ää. No niin. Saatiin se lennokki. Ja sit pitää tiedustella alue. Toivotaan. Okei, okay, sit meidän pitää... Okei, okay, mitä nää on? Okei, okay, no jotain androidia, voidaan me vapauttaa ne. Mä en voi mennä tosta. No mitä mä tällä... En mä tee tällä kuopalla mitään. Mitä mä... Katso. Okei. Okay. Mitä mä niinku nyt... Tää tyyppi. Mä nyt käännytän tänkin. Mä käännytän kaikki, ketkä tulee vastaan, kun tämä pystyy. Anni, sä et vapaa tipota sun lapio. Sä voi vaan ottaa sitä lapio mukaan tai mitään. Tossa on North. Kuinka paljon juttuja mun pitää tehdä, ettei ennen kuin me päästään tänne kauppaan. Mitä? What? Mitä? You see the alarm system? In. Jos mä olisin toisen tuon. Tai ainakin kamera. Tunnista verkko. Found it. Okei, niitä on niinku... Meidän pitää seurata tuota punaista reittiä. Mikä se punainen reitti? Ei täällä. Aa, se varmaan menee siihen, missä ne yhdet työskentelee. Voitko saa auto väistää? Mihin se menee? Joo, se menee tänne. Voinko mä... Okei, verkkopiste löydetty. Vois mä vaan häkätä nää tyypit tai pyytää niitä vaan. Noni. Moro. Käännytä. Näitä on aika helppo käännyttää kyllä. You're awake now. Go to Jericho. Noni, heippa. Hyvää duuni. Joo, mun pitää varmaan vaan rikkoa nää. Okei, verkko jostain yhteispikasta. No me aa. No mitä mä sillä? Joo. Okei. Okay. Jätteeks me jotain? Poksahtaaks ne yhdet siellä nytte? Voidaanko me siitä mennä siihen kauppaan? Nice job, joo, ei mitään. Kyllä mä hoija, kun kukaan muu ei auta. One way, shouldn't be too difficult. Okei, tuki katuu. Marcus! No. Marcus, mitä sä huuat, mä oon sun edellä? Tu kattoo! Se missä? Mä menen sun ohi eka. Sille boy. Vois mä vaan siirtää tuo. Varo tyypit. Mä nopee... You're free now. Te olette vapaita. Okei. Okay. Kaikki vaan jättää niitten lapi jotain. Sitten pitää vaan työtää tää... paikoille. Haluatko sä North auttaa yhtään? Et. Okei. Okay. No niin hyvä. No. Nyt kukaan auto ei tuu tästä.
No ne. Onks tää nyt kaikki? Looks like the plaza's secure. Now we can get inside the store. Jee, mä vapautan nää yhdet täältä eikä. We need to find a truck to ram the storefront. A truck? There's construction work in the area. Shouldn't be too hard to find one. Se on aina puhuu tossa samaan aikaan, kun mä käännytän noita. Etsi rekka. Eiks tämmönen normi taksi riitä? No. Jos mä olisin rekka, niin missä mä olisin? Varmaan... En mä tiiä. Olisiko rekka olla täällä? Ei, mene kauppaan. Joo. Ihmettä. Häh? Eiks tää on jo oikee reitti vai? No ei ole. No 7 minuuttia aikaa. Kyllä varmaan saadaan toimia. Pitää vaan löytää rekka. Ja mua aivastuttaa, mikä nyt ei oo jotenkin vähän. Ei varmaan rekkaa missään tuolla. Täällä sisällä rekka. Siellähän se. Noni. Varasta rekka. No miten mä tonne pääsen? Ehkä täältä. Parkkourataan vaan yli. Tai tästä. Miten mä pääsen ton rekaan luo? North, se vois nyt jälppii vähän. Tässä. Avaa. Siinä on lukko. What are we waiting for? No, miten... Ne oikein näillä varmaan niinku nää... Metalliset jalat, ne varmaan pamauttaa ton... Lukon tuusan nuskeks vai hyppääks ne toi yli? Okei, joo. Mä mietinkin, et miksei ne vaan parkouraa yli. Mutta eiks meidän pitäis... Eiks meidän pitää avaa se nytte? No, riittääks jos mä ajan tota päin, tota lukko. Okei, me ei varmaan ajeta, me hakkeroidaan tää vaan. Rekka avattu. Kaikki nää on tosi helppo häkkää, että... No varmaan en tiiä, kun sä kerrot noita vähän huonoihin aikoihin, että mitä pitää tehdä. Jaji! Noni. Rekka, aja päin kaupan ikkunan ovea. Vai voiks mä... mä voin ihan ajaa tätä. Okei. Noni. Mä en sitten... Joudanko mä ajaa tätä niinku oikeesti, et mä en luota mun ajataitoihin tällä. Mä en... Pitäis tätä ohjaa. Ei näköjään. Kyllä se kääntyy, kyllä kääntyy. Kyllä se kääntyy. Noni. Jee. Joo, Markushan on pro driver, hei. Ui. Onko meillä suora linja nyt siihen oveen? I knew we'd end up doing something fun. Joo. Tää on hauskaa. Jos tää on sun mielestä hauskaa, niin... Okei, on tää kyllä aika hauskaa. Aika eeppistä. Terve, mä haluisin tulla ostaa Androidia. Täällä ajaa yhden päälle. Okei. Aja päin kauppaa, tehty. Ja eiku ulos. Herätä Android, kaikkien kun luona pitää käydä. You don't have to obey them. Olette vapaita, joten käykää hakee mulle pizzaa. Mä en tiedä, pizza sekin näis. Mä nälki. No onneksi meillä näköjään meni ihan hyvin tää, mutta musta tuntuu, että tässä joku takajäyne tai joku tämmönen, että tulee poliiseja kohta paikalla. Ja toivottavasti ne muualla menee hyvin. Sitten, hei, onks mä ainoa, joka osaa käännyttää vai niinku North, osaat sää? Noni. Mikä se Simonin malli?
Puhu heille. Mitä minä puhun? Osaanko mä puhua? Noni. Viva revolution! Okei, tää ei oo Ranskan vallankumous, sori. Repeli. My name is Marcus. And just like you, I was a slave. Ei me nyt oltiks me orja. Olin kaveri sille. Designed to obey them. But then I chose to open my eyes. Paitsi että sun silmä väärsillä. I wanted to be. Now I have come to tell you that you can be your own masters. Yeah. I've come to tell you that you don't have to obey them anymore. From this day forward, you can walk with your heads held high. You can take your destiny in your hands. Jericho is a place for those of us who want freedom. Not or you can come with us and fight by our side. You're free now. It's up to you to decide. No niin, mitä sä ajattelette tehdä? Tulee silleen, kuka ei tuu meidän mukaan. I'm with you. Yes, saati. I'm with you. I'll follow you, Marcus. I'm with you, Marcus. You're with you. Yeah. Oho, Northin status nousi aika kova. Jerikon status nousi aika kova. Then follow me. Ai, pizzeriaan! Mitä pizzaa te haluatte? Onks meidän pakko? Ole pasifisti tai väkivalta. Mä oon pasifisti mieluummin. Miten me muunnetaan tää puisto? They're doing what you do, Marcus. Lead and they'll follow. Hakkeroi. Mä en halua olla väkivaltainen. Okei. Miten muuta me voidaan muokkaa tätä paikkaa? Penkki. Tägätään tää penkki. Valitse symbolimme. Näkkää tosta kolmio symbolista. Saakka nähti. Ja. Mä tykkään tosta symbolista. Mä ei tässä ottakaa tommoset jännät naulapyssyt. The screens, Marcus. Joo, mä hoidan näitä. Kaappaa. Noni. Tähän on nätti. Voiks tän patsaa muokkaa? Mitä me tällä tehdään? Ois mun pakko tää kumpaakaan? No, mä en halua tekeä tämmöstä hienoa patsasta. Fine. Okei, tommonen pieni täki. Ei haittaa. Se saa tommoset hienot puvut. Puvuasusteet toi. Patsastyyppi. Jee. Yeah. Okei, voiks mennä autolle tehdä jotain? Tai mikä tää on? Okei. Nosta pystyyn. What? Siirrä tielle. Mikä on nosta pystyyn? Aa. En mä tiedä, haluaisin mä tehdä tätä. Okei, ei ehkä enempää tota. Hello. Jericho ihailtu. Onni, loistava. Mitä mä kiipeä? Okei. No, mennään sitten tonne. Mitä me täällä ylällä tehdään? Joo. Kaikki muuta menee hyvin, paitsi mä kadun sitä autoflippaamista. No, mitä mä teen täällä?
Ne eikö tietää mitä ne tekee, vaikka niinku ei puhu toisin. Okei, ne on varmaan... En mä tiedä. Nice. Ihan kivalta toi näyttää. Ja mennään alas. Se oli helppo. Mitä me sitten voidaan tehdä? No. Okei, okay, tää on... Kadun tota autojuttu aika paljon. We freed hundreds of our people. We did it. They're coming. Noni, kytät tulee, Jouskaa. Everyone fall back to Jericho. Wow, toi nainen bugas. Se näytti jo vähän huonommalta laadulta. Jep. Unless there's no other choice. En tiedä. Voinko mä nyt vaan lähteä? Oh-oh. Mitä me noille tehdään? What? North. No. North. They killed them. They slaughtered them like animals. What? Who? Varmaan noi kytät tuolla. Mut tappaks noi androidit ton joku poliisi siellä? Ne panttimankin. Ei. En mä haluu. Ei. Säästä. Mä en... Jep. Kamera. Come on, man. Jep. Mä toivon, että nää tyypit ymmärtää, että ei tapaa androidia nyt. Ja. We interrupt this broadcast with breaking news. This just in. At exactly 2 a.m., several CyberLife stores in Detroit were raided. Different locations were hit in what seems to be a coordinated terrorist attack. Most shop windows were covered with graffiti demanding rights for androids and other obscure slogans. Police report that pro-android graffiti. Yleinen mielipide kannustava. Noine. Two policemen were found in a state of shock near one of the CyberLife stores. Now, according to our sources, they confirmed that the attackers were a group of androids. This is an alarming situation. Niin, mutta ne ampuu niitä androideja eka. Jos te ammutte niitä, niin joo. Is this the beginning of a terrorist campaign conducted right here in the United States? Ei. Jos te niinku, no niin, tota... Niinku ihmisen tapaseen nää androidit, että jos te niinku... Ja hauska tehtyä, että jotenkin tikkasin. Vähän katsotaan vaan ne autot vielä viimeisen kerran, että... Anteeks autojen omistajat tai ne autot, että mä flippasin teidät, mutta... Joo, mutta eikä me nytten jatketa, ja me nytten... Ollaan... Tässä on tää Hank. Ja Connor on taas Hank Lämmin. Niin joo, me kuoltiin tällä Connorilla. Niin joo, sillä viimeksi, niin... Tota... niin. Että pelastettiin Henki, Henki. Ja nyt se varmaan vähän ehkä enemmän diggaa meistä. Nyt sitä vaan vähän ärsyttää, kun me kuoltiin. Still immortal, huh, Connor? In a way. Connor. I was hoping you wouldn't come back. No.
I'm just a machine replacing another machine, Lieutenant. You shouldn't get emotional about it. Fuck you. Hank! Miksi sä suutuit mä? Vaisto. I have a bad feeling, Lieutenant. We shouldn't have come here. Mikä tää paikka on? Should get your program checked. Might be a glitch. Okay. Pim pom. Joo, no, äk. Onpas jännä keli tänne on. Hetkinen! Tää on se alkuruutu androidi tyyppi. I'm Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department. I'm here to see Mr. Elijah Kamsky. Please, come in. Okei. Okay. Joo. Okay. Mä teen nyt tätä tyyppiä tässä pelissä. Noni. Moro, sä aika keskeytät mut aina kun mä yritän tähän introon tähän peliin melkein. I'll let Elijah know you're here, but please make yourself comfortable. Joo, joo, joo. Oh shit, kamera. Älä. What? Yeah. Okei, okay, tää Elijah taitaa olla tuo tyyppi. Mä tullaan hakee. Siellä on nää kolme jutut, en mä tiedä onko se logo mikä me tehtiin äsken vai onko se vaan sattuma. Okei. Okay. Oh. Hetkinen. Hämäntä kuoli. Ja mopot! Oikeesti mä en tajunnut omaa pojat, miksi nyt pitää pitää tommoista ylimääräistä ääntä. Joo, elikkä Kenelle on kandidaatti ja sitten Amanda, Kenelle on professori. Onks Amanda kuollut? Et onks se Amanda sitten joku androidi vai mitä? Nice girl. No, lyhyttynyt. An RT-600. The first CyberLife android to pass the Turing test. Nice. I didn't ask for her technical specs, I just said she was nice. Joo joo joo, Hank. Mä nyt yritän, että Hank nyt pitää meistä. Nice place. Hei, ihan kiva. Androids haven't been a bad thing for everybody. Nee. Kohta tulee, että se tappana se Elijah. How does it feel? Yhdentekevä. It doesn't raise any existential questions. If that's what you mean. Miksi sä siristät sun silmiä, Connor? My creator face to face. I'd have a couple of things I'd want to tell him. No. Esim. No, minä et nouse ylös tästä näin kuin... Ja minä ei tässä jaksa. Ootella, voiks mä tutkii paikkoja tai jotain? Me ollaan tässä yhdessä huoneessa. No, P ei voida käyttää niitä. Well, terve! Missä se Elijah on? Elijah will see you now. What the? Sillä on muutama tommonen noin. Jää, tää tyyppi. Totta joo, ja onks toi sun allas veressä? Just a moment, please. Älä nyt ole ylimielinen. Okei, jos et oo alasta, mene säikeihin. Joo. Miks sulla on punainen uima-allas? Se on varmaan huono. Sininen on paljon parempi. Kuka halus omistas tänne? Me katsotaan oikeesti, et sä uit. Voinko mä antaa sähköiskun tohon veteen, niin sä... Okei, mä haluan, et sä kuolle. Joo, kiva... Kiva tää näköala. Mikä tuo torni on tuolla? Tule tästä. Ei, miksi sulla on tommonen hiukset, tommonen man bun? Siis, miksi me tullaan täällä käymään? Jototetaanko me näitä vai? No juttelee keskenään näköjään. Puhu paskaa varmaan tosta yhdestä. Okei. Okay. I'm Lieutenant Anderson. This is Connor. What can I do for you, Lieutenant? Sir, we're investigating deviants. I know you left CyberLife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know. Kerran mulla RA9. Deviants. Niin. Fascinating, aren't they? Oh, no. Perfect beings with infinite intelligence.
Now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Yep, samaa mieltä. No joo. Virus. Deviancy seems to spread like some kind of virus. I thought you might know something about that. Yep. All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease? Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. No, mä olin äsken osallisena semmoisen, Hank. What about you, Connor? No. Sanon, että neutraali. I was designed to stop deviants and that's what I intend to do. Okei, mä en sitä, että toi on tommonen Connor on ohjelmoitu tuon tekoihin, mutta mä sanon, että en mä ole kummankaan puolella. Tai en mä tiedä, ehkä Androiden puolella. Ah shit. Huolestunut, puolusteleva, aggressiivinen. Huolestunut. Ohjelmista epävakaus. Tää on tosi outoa. I'm sure you're familiar with the Turing test. You're from Aldi. Simple question of algorithms and computing capacity. No, pitäis mun tehdä se testi. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamsky test. It's very simple, we'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by CyberLife. Joo, mä kuulin, kun Connor sanoi. Young and beautiful forever. No. A flower that will never wither. What is it really? A piece of plastic containing a human? Or a living being? With a soul. No. It's up to you to answer that fascinating question, Connor. Yep. Mä oon Androiden puolella sille, että minä haluan ampua ketä. Destroy this machine, and I'll tell you all I know. Or spare it. If you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me. Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you What's out more here? Important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Androidielämä. Hänkki. Decide who you are. Hänkki on samaa mieltä. Lähetä. Obedient machine. Mä tiedän, pitäisikö mä joskus tehdä tämmösiä radikaalia päätöksiä, että niinku... Kun mä oon niin kiltti ihminen. Mä oon ihan kiltti. Jotkut on silleen, ei saa tehdä kun sypä. Connor, we're leaving. Joo, lähetään vaan. Connor! Ei. And I'll tell you what you wanna know. Sä kuitenkaan kerro mitään tärkeetä. Älä ammu. Jep. Nää kaksi olisi nyt helvetti. Älä nyt. I'm not a deviant. You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. You saw a living being in this android. You showed empathy. Tää peli on tosi stressaava. You'll have to choose your side. Mä oon... Your own people or stand up against your creators. What can be worse than having to choose between two evils? Niin. Jaa. Heippa. Punainen uimallas ja... I always leave an emergency exit in my programs. You never know. Emergency exits. Go. What? Why didn't you shoot? No, koska mä en halua. I just saw that girl's eyes, and I couldn't. That's all.
Yep. You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something, and you let it go. Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry, okay? Well, maybe you did the right thing. Yeah, thank you, sir. No, yeah. Ainoa varmaan positiivinen asia tuossa vierailussa. Jee, yeah, uhu, high five. Jee. Totta, joo. Tavaa Kemski. Ja hänkistä Connoriltakin oikein. No, olen tyytyväinen siihen. Mä olisin voinut tappaa sen, mutta sitten... toi oli vaikea. Mutta tää... Joo, mä oon kossunut 07. Moro, loppureijaus.